näin mun äitini ja isäni. Näin mun äitini ja isäni. Ne tuli hakemaan mua. Anteeksi. Onks mulla paljon aikaa jäljellä? Että tuo sun miehessä on hyvä lasten kanssa. Se saa jotenkin kaikki niin onnistumaan sillä, mitä se vaan on. Ei uskoisi, että tuolla miehellä ei ole omia lapsia. Jotenkin se on niin luonteva niiden kanssa. Se kohtelee ihan niin kuin olisi pieniä ihmisiä. Et sä nyt voi lähteä. Ei nyt saa lähteä. Kun on niin paljon sanottavaa ja paljon puhuttavaa ja kun kaikki on ihan kesken vielä. Tai niin. Mä en tiedä, mitä mä teen sen mun tyttöni kanssa. Tai miten kaikki oikein menee. Tai mitä se tekee itselleen. Siis, joo, kyllä mä oon lukenut. Ja tosi ahkerasti, mutta se oikees, ne kirjat pitää oikeasti osaa ulkoa. Ne kysyy ihan järjettömän yksityiskohtaisesti niitä asioita, niistä kokeista. Mutta se valmennuskurssi, siis se on ollut oikeasti tosi hyvä. Kiitti, mut haluatko vettä? Joku pilleri, lääkkeitä? Ei? Okei, no. Mut sit. Että sellaiset arvot sitten. Albarinho. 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 Tää tulee Viileen meren rannalta ja mä oon aina kuuntelemassa, kun se kasvaa ihan meressä kiinni. Se soitto ja se viini. Sun täytyy se lapsi tehdä jonkun muun kanssa. On hyviä naisia tässä maailmassa. On hyviä äitejä. Mutta älä mene vielä. Älä vielä.